Hello everyone, this video will be completely in Finnish, so if you can't understand it, please turn on the subtitles. Thank you. Okei, hei, tää on Jyväskylän yliopiston kurssin ITKP 0004 opiskelijan digityökalupakki lopputehtävä. Tarkoituksena on tehdä 5-10 minuutin ruutukauppausvideo, jossa esitellään kurssin aihealueelta 3 digitaalista työvälinettä sekä niiden tuotokset. Myöskin pitää arvioida esiteltyjen digitaalisten työvälineiden hyödyllisyyttä ja toimintaa opinnoissa ja tulevaisuuden työelämässä. Mä itse valitsin ruutukauppausvideot, yhteiskirjoittamisen ja Perl Treesin. Ensimmäisissä ruutukauppausvideoihin mä valitsin Open Broadcaster Softwarein eli OBS:n, koska olen sitä aikaisemmin jo pikkusen käyttänyt ja se on ilmainen ja ollut ainakin toistaiseksi ihan helppokäyttöinen. Se sai nopeasti käyttöön, jos tarvitsi. Tätähän voi luoda erilaisia skenejä, joiden välillä voi vaihdella. Ja skeneihin voi lisätä sitten erilaisia captureja, millä voi kuvata esimerkiksi tiettyä ikkunaa, koko näyttöä, tiettyä peliä tai jotakin muuta. Tämä on itse käyttänyt enemmän tätä window capturea, jolla on voinut saada vain tietyn ikkunan näkyviin, kun ei ole muuta tarvinnut näyttää tai tallentaa. Ja siinä on ollut ehkä ongelma joskus se, että on pitänyt refreshaa useammin, että on saanut näkyvisemmin, minkä on halunnut. Monitor Capturessa taas on ollut se, että läppärillä, jossa on 2 grafiikkaohjainta, niin niissä on ollut semmoinen, että yleensä Monitor Capture on näyttänyt vaan mustaa näyttöä. Koska kone vaihtaa lennossa niitä grafiikkaohjaimia, niin se ei ole sitten pystynyt saamaan sitä, mitä on tarvinnut. Sain tämän toimimaan, kun olin kaivallut jonkin verran netistä, että miten tai saa toimimaan, mutta useamman yrityksessä vaati. Loppujen lopuksi mulla itsellä toimi se, että laitoin Intel HD Graphics-asetuksista toimimaan videoadapterina, vaikka on ennemmin suosittu tätä Nvidian omaa, koska se on parempi. Todennäköisesti, jos haluaa käyttää enemmän Window Capturea, niin sitten pitää ehkä vaihdella, jos Intel HD Graphicsin oma ei performoida riittävän hyvin tai jos tallennan pelaamista. Tämä Monitor Capture on ehkä sitten loppuviimeinensä parempi ainakin siinä, jos tallennan piirtämistä, koska siinä näkyy just kuinka paljon aikaa on mennyt oikeassa elämässä ja koska on piirretty. Window Capturessa ei näy tätä työkalupalkkia yhtään. Tätä on ollut ihan hyvä justi ruudun kaappaamiseen, tai jos niinku haluaa tehdä YouTube-videoita tai videoita ylipäänsä tietokoneella tallentaa jotakin näytöltä, niin tämä on ollut semmoinen tosi hyvä. Tämä helppokäyttöinen, ilmainen ja toimii ihan hyvin. Toki just sitä hyödyllisyys riippuu siitä, että tarvitseeko tätä ominaisuutta. Tietysti striimaajille ja YouTube-videon tekijöille tämä on enempi semmoinen tärkeämpi kuin joillekin, jotka ei tämmöistä tee. Sitten yhteiskirjoittaminen. Mä oon käyttänyt tosi paljon Microsoft Officen 365, koska mä kirjoitan sillä päivittäin. Google Docs on myöskin itselle tuttu, mutta oon sitä vähemmän käyttänyt, koska Officella on parempi oikeakirjoituksen tarkistus ja oon siitä muutenkin tykännyt enemmän. Tää on pystynyt offline-tilassa helpommin tekemään töitä, jos on ollut tarpeen. Yhteiskirjoittamisesta mulla on aika vähän kokemuksia. Tai muutaman tarinan kirjoittanut yhdessä joidenkin muiden kanssa. Ja sitten pienen opiskelijaryhmän kanssa kirjoitin lehtiartikkelin lukion abivuonna. Niissä kaikissa on tehty aina kun on mahdollista silleen, että on kokoonnuttu samaan paikkaan ja sitten on kommunikoitu kasvokkain, kun on tehty eri koneella samaan tiedostoon muutoksia. Tai muutoin on yleensä jonkun ulkopuolisen chatin tai sitten WhatsAppin kautta kommunikoitu. Hyötyjä tässä on se, että pystyy samaa tiedostoa tekemään muutoksia useampi ihminen samaan aikaan. Kukaan ei ole sidoksissa siihen yksittäiseen paperiin tai koneeseen, vaan pystytään tekemään enemmän myöskin muualta. Ja sitten myöskin pystyy editoimaan paljon helpommin kuin fyysiseltä paperilta pystyy. Haasteena on
just ryhmätyön tavalliset haasteet, että kuka tekee mitäkin, milloin tehdään, mitä tehdään, miten tehdään. Ja sitten myöskin se haaste on myöskin se, että tietää, että pitää kaikkien myöskin osata käyttää näitä työkaluja. Tietysti pitää osata käyttää kommentointia, näisiä chatteja. Niiden osaaminen on myöskin erittäin tärkeää. Ei se voi olla haaste, jos joku ei osaa käyttää. Jolloin aikaa menee siihen, että pitää ohjeistaa, että miten tehdään. Tämä on kyllä ollut tosi hyvä just ryhmätöissä, jossa on pitänyt jotakin tekstiä tuottaa yhdessä. Tätä on todella hyödyllinen just opiskelussa, kun tehdään ryhmätöitä ja sitten myöskin työelämässä, jos pitää tehdä jostakin tiimissä vaikkapa jotakin muistiota tai sitten pitää jakaa just jotakin työllistä, että kuka tekee mitäkin. Ja just tällaista. Tätä on ollut tosi hyvä. Then Perl Trees. Mä päätin itse tehdä oman seinän Perl Treesiin, että pystyn vähän näkemään, että kuinka se toimii. Että se on ollut ihan hyvä. Koska aika on ollut vähän rajallinen, niin sitten päätin, että teen oman taulun yhdestä suosikkisarjastani CodeLykosta, koska siitä mulla on paras tieto siitä, että missä olisi hyviä linkkejä, mitä voisi laittaa tähän. Tässä on YouTube-videota. Suurin osa linkeistä on CodeLyko.fr, koska se on kaikkein kattavin sivusto, mistä löytyy tietoa. Toki osa siitä on vielä kääntämättä raskasta englantia, mutta huomattava osa on. Se on ollut tosi hyvä, kun olen itse joskus omille fanifiktioille etsinyt joitakin tietoa. Että myöskin kun olen viime aikoina tutkinut tätä aikajanaa, että missä asiat on mennyt, niitä on ollut tosi hyvä, että on pystynyt kokoamaan samaan paikkaan linkit, mistä voi katsoa ja tutkia, että miten kukin asia sijoittuu mihinkin aikaan. Ja myöskin tämmöisiä pikkujuttuja, että jos tarvitsee omia suomenkielistä fanifiktioiden englanninnokseen katsoa, että miten jokin asia on kirjoitettu, niin se on ollut myöskin tosi hyvä tässä koota yhteen kokoelemaan, että laittaa tänne. Tätä on ollut, mitä miettisin, niitä on hyvä, että jos jostakin asiasta pitää jakaa tietoa, niin on hyvä ohjata tänne, että täällä on tämmöisiä, että täältä löytyy sitten mitä etit. Ei tarvitse sitten itse kaivella puolta kirjanmerkkikirjastoa, kun on yhdessä tämmöisessä yksinkertaisessa kaikki. Että pystyy katsomaan, taikka jos haluaisin etsiä jotakin CodeLyko Evolutionin hahmoista, niin tossa on tuttu kuva, meenpäs tänne. Täältä löytyy sitten. Ei tarvitse lähteä kirjoittamaan CodeLyko.fr ja sitten klikkaamaan useammasta paikasta. Voin vaan mennä suoraan tänne ja sitten etsiä täältä oikea linkki ja mennä sitä kautta. Tämä on mulle tosi tuntematon, mutta ainakin ajattelisin, että tästä voisi olla todella hyvin hyötyä. Esimerkiksi just eri asioiden opettamiseen ja myöskin tiedon jakamiseen, kun pystyy näyttämään, että täältä löytyy tietoa. Ja myöskin saa samalla koottua samaan paikkaan, niin pystyy tarkistamaan esimerkiksi vaikka johonkin työhön lähteitä, että mistä voi lisätä tauluun näitä ja sitten voi katsoa, että hetkinen, mistä mä tämän löysin aivan täältä, niin pystyy tarkistamaan asiat. Ja. Tää on ihan hyvä tämäkin. No, eipä tässä kai muuta.